Yeah. Oikein paljon tervetuloa taas pienemuotoisen pelitestailun pariin. Far Sky. Mä en tiedä tästä pelistä paljoakaan. Sellaisin Steamin ale ja siellä oli sitten alhaalla se, kekään toi ääni oli, en tiedä, se teksti tai kohta, mistä voi klikata, että suositellut sinulle. Ja tää oli siellä, ja mä katsoin tästä ton trailerin, ja mun oli pakko ostaa tää. Siis, jos mä oikein ymmärsin, niin tää on vähän samantyylinen kuin Foresti, mut veden alla, ja todella paljon poskemmilla grafiikoilla. Tää on julkaistu vasta ihan lähiaikoina, mä nyt en muista, se luki tossa alussa, mut unohdin jo. Mutta eiköhän mennä peliin. Okei, mun pitää pelata tää niinku läpitte ensin. No, aloitetaan tolla nyt sitten. Mä saatan odottaa tältä peliltä liikoja. Dammit, mulla on ääret liian kovalla. Mayday, mayday, mayday. Fuck. Damn it. Noin. Okei. Okay. Olen meren pohjassa. Pääsinköhän mä niinku... Mä pääsisin varmaan pintaan. Mulla näkyy toi minimappi tuo. Mitäköhän täällä on? Tai siis tässä kohtaa. Base near your position. Varmaankin tossa. Musta vähän tuntuu siltä. Press M to see the map. No, no fucking shit, se näkyy tuo yläkulmassa. Okei, no nyt mä olen hukassa, koska mä luulin, kun mä katoin sitä traileria, että se tyyppi oli itse rakentanut tän tänne, mutta ei näe mä. Are you gonna be okay? I've been better. Täällä on Drill, Extra, kalaa saatana, ironia ja kuolia. Mikähän toi niinku on, ihan tarkalleen ottaen. En tiedä, otetaan se käyttöön. Ja drilli, ja otetaan itse asiassa kalakin mukaan. Use cooker, pystyks mä niinku... Totta kai mä tarvin kuolia, että mä pystyn polttaan ruokani. Noin. Nice. Ei voi muuta sanoa kuin nais. Elikkä mä oon niin kuin 144 metrissä. Workshop, mitä mä pystyn tekemään? No paljon mulla sitä ironiaa on. 25, mä otan kaikki. Ja... vikkaan, että mä tarvin tuota. Ihan weapon workshopia. Mä purin taas mennä tupakille just. Pistetään se hetkinen tohon. Nice. Täällä on aseitakin valmiina. Tois pyöri tekee... Ai mä tein sen. Well. Is nice. Hammer. Mulla pitäisi olla tää käytössä. Mä en saa musta se erikseen inventori, ei vissi. Niin no joo, totta, että mä käytän sitä noin. Drilli on hämärän näköinen, mutta mennään veteen takaisin. Täällä on... Mitäkään mä käytän tota? Mä tiedän, että täällä on sitten niin kuin esimerkiksi haita, kuten huomaatte. Ja mun pitää sit tappaa se jotenkin. Joskus. Onkohan tässä niinku sitten... On. Siistii. Wow. Mä veikkaan, että mä tuun pelaan tätä peliä todella paljon striimeissä. Pitää... Oh god! Se oli räusku. Mä haluan tänne turvaan, että jos se haju tulee. Tässä ei ole kuten... En mä kivellä tee mitään, kuten varmaan huomaatte.
niin tässä ei ole mitkään erikoiset noi no, mitkä nämä grafiikat. Mut mua vähän huolestuttaa, kun tuolla mapissa näkyy niinku keltaisia pisteitä, mitkä niinku onko ne noita rauskoja, kai ne on. Mut olen aina ollut sitä mieltä, että grafiikat ei tee peliä. Ei todellakaan. Kirjataan tästä nyt 50 ironiaa ja mennään kattoo, mitä me pystytään sillä tekemään. Mä veikkaan, että tossa... Oh god! Shit fuck. Pystykö mä tappaan teitä? Aina vaan, että rausko kyllä pystyy tappaa mut aika hätäseen. Ei mitään. Toi hai vähän nyt häiritsee. Joo, tuo näkyy mun happitilanne varmaankin. Damn it, son. Katsotaan, jos me tehtäis vaikkapa equipment workshopi. Okei, laitetaan se tuon viereen. Noin. Ja me saadaan täältä, no, meillä on drilli jo. Mitä muuta me tuohon tarvitaan? Olisiko, ei toi rockia, en mä tiedä yhtään. Okei, mut katsotaas nyt. Okei, me tarvitaan, täällä on varmaan aika paljon näitä erilaisia mineraaleja kautta materiaaleja. Ahaa, mä pystyn laajentamaan tätä, kuinka siistee. Mä saan perunoita. Wow. Tää on niinku... Tää on Minecraft veden alla. Nice. Pistetään perunat sinne. Joo. Pistetään ironi, koska emme niille tehdä oikein mitään. Ja tosta mä en tiedä, mitä se tekee. Pysyn mun pukeen sen päälle, en näemmä. Lähdetään lisää drillailemaan. Mua vähän huolestuttaa nyt. Voitko poistua, et... Se hoi. Joo. Mikäs sä oot? Ah. Mites tästä tulee ironia siitäkin? Kanoja. Pystytkö mä kehästään teitä? Bang, bang, bang! Mistäkään sitä käytetään? En mä tiedä. Me voitais periaatteessa... Mä en tiedä, ei me kyllä pinnalle ehdittäis. En usko ainakaan. Tuleeko tästäkin ironia? Tulee. Goddammit. Tää alku saattaa olla vähän... What? No fucking shit. Olisin kyllä tajunnut ilman sun ilmoitusta. Okay. Tosiaan tää alku on varmaan vähän tällainen, että tässä ei oikein tapahdu yhtään mitään, että sä vaan keräät niin kuin tarvikkeita ja näin poispäin, mutta... Kyllä mä uskon, että pitemmän päälle tää tulee olemaan ihan uskomattoman hyvä peli. Wow, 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 wow. Pysy kaukana. Mikä toi oli? Tässä on ihan siistit musiikki kyllä. Kieltämäti. Jaa, eihän me päästä pinnalle. Oh god, meidän pitää nyt takas peissillekin. Hoi saatana, tonnikala. Missä se meidän peissi on? Fuck! Mä hukun tätä mennä. Se jossain täällä. Tässä. Siinähän se. Okei. Okay. Mä kattelin killä äijälä... Mä lähtikään tuolla pihalla vai näinköhän mä omiani? Okei, siellä välähti. Kiva tietää, voitko kiivetä? Joo. Nyt mua alkoi huolestuttaa, mulla ei siis ole mitenkään... suojattuna... mun konetta tai muuta, niin mä voisin lopettaa tämän videon tähän ja... mennä tekemään jotain muuta.
Pystymäntärillä on tästä läpi. Kertokaa tosiaan, ootteko pelannut tätä peliä, ja jos ootte, niin mitenkä mä löydän niitä eri materiaaleja tähän sun muuta. Olis meidän on kiva päästä helvetisti eteenpäin tässä. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa, minä olen Polikka Thunder, ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!